Tässä on nyt 4 kilometriä reipasta kautta kovaa likoilla alla. 4 minuutin tahtia mentiin jopa vähän alle, varsinkin alkuun, mutta keskiaikoina myös, eli erittäin hyvää tahtia. Sitten tinttaillaan tässä takana näkyvällä mäellä 10 kertaa 150 ylämäkivetoja määristehoilla. Tämmönen reeni tänään. Iina tulee samat vedot, mutta 100 metriä pidempänä, koska hänen allaan on legendaarinen sininen munamankeli. Tulevaisuus haa.